No niin, tervehdys täältä sydäntilasta ja kasvojoogatunnilla. Tervetuloa. Tällä tunnilla keskitytään tänne suun, oikeastaan nasojuonteiden alueelle ja sitten tänne poskia treenataan myöskin. Ja lämmitellään ennen sitä tätä kaulan aluetta. Ja vapautetaan jännityksiä niin kuin aina on tapana. Et sillä lailla saadaan myöskin sinne sitten tilaa niille rakentaville liikkeille. Aloitetaan siellä ihan vähän taas pyörityksillä, eli torsoa vyötäröstä pyörittele niin, että lämmitetään, saadaan veri liikkeelle. Pidä molemmat kankut siellä alustassa ja vatsa vähän tiukkana tai tukemassa niin, että tulee sinne, lihakset on töissä ja sulla säilyy se hyvä ryhti, kumminkin siellä korsetti on kunnossa. Vaihda suuntaa. Tehdään alkuun vähän tämmöistä pienempää ympyrää siinä oman akselin ympärillä, keskiakselin ympärillä. Voit vielä vaihtaa suuntaa ja vähän laajentaa sitä ympyrää. Pidä edelleen istuinluut siellä alustassa. Laajaa kaarta. Ja vaihda suuntaa. Hyvä. Voit rauhoittaa liikkeen, vielä tehdä pientä ympyrää siinä ja vaihda vielä suuntaa keskiakselin ympärillä. Hyvä. Tässä sinne syvä hengitys sisään nenän kautta ja ulos. Ja vielä kolmas. Lämmitetään vähän yläselkää. Kädet sinne ylös. Pidä tässä vaiheessa vielä hartiat alhaalla. Ja otetaan alkuun muutama hartioiden nosto. Ja sitten kun lasket, niin hengityksen kanssa niin, että hartiat menee alas ja lavat tekee töitä. Eli nosta lavoilla ja laske lavoilla. Venytä ja nosta ja nyt yhdistetään tähän liikkeeseen, eli kun venytät ylös, voit nostaa hartioilla tai lavoilla ylös ja ekaksi lasket ne lavat alas, niin kädet tulee pikkasen alemmas. Sen jälkeen otat ikään kuin sulla olisi kuvitteellinen tanko ja vedät tangon sun niskan taakse. Ylätaljaliike. Kyynärpäät osoittaa suoraan alas lattiaan. Tulee venytys tänne. Ja sama juttu. Ylös, lavoilla nostat, lavoilla lasket ja vedät sen ylätaljaan sinne niskan taakse. Ja kyynärpäät alas. Ja vielä. Ylös. Lavoilla alas ja vedä kyynärpäällä. Tai lavoilla ja kyynärpäät alas. Ja vielä 2 kertaa. Tehdään vielä 3 kiellon päälle. Hyvä. Pyöritä vähän hartioita. Ja tehdään vielä tähän lavoille tämmönen lapojen pyöritys, eli kämmenet alaspäin ja sitten lähdet vuorottain pyörittelee taaksepäin ja ranteet voisi olla rentona ja sormet tulee siellä vähän niin kuin perässä ja pyri pitää pää suorassa. Ja vatsalla voit tukea niin, että keho pysyy suorassa. Ja
olkapäät tekee töitä. Vielä muutama. Hyvä. Vaihda suuntaa vielä eteenpäin. Vähän niin kuin meloisit. Hyvä. Vapauta liike ja otetaan vielä sinne hartioiden nostot. Eli nosta ylös korviin hartiat ja hengityksellä vapauta. Sisäänhengitys nenän kautta. Pidä hetki ja vapauta. Ja vielä. Vielä viimeinen. Hyvä. Voi vähän käännellä vielä päätä. Tunnustele, miltä tuntuu niskan alueella. Hyvä. Sitten jatketaan tästä vähän ylemmäs, eli mennään tänne kaulan alueella ja tehdään joutsen kaula. Ota sinne vaikka alkuun siitä vasemmalta puolelta vähän kiinni, kädet voi olla siinä päällekkäin ja lähdetään tekemään oikealle, eli käännetään vähän tuonne kulmittain diagonaaliin päätä, leukaa pikkasen aavistus ylöspäin niin kuin yläkulmaan päin ja sieltä supistat suuta eteen ja pidetään tässä hetki. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja vapauda. Tuo pää keskelle. Tehdään toinen puoli. Eli pidä siitä solisluiden alapuolelta. Käännetään pää, nosta vähän leukaa ja pistä suuta. 10 sekuntia. Ja hyvä, vapaudu liikkeestä, tuu keskelle. Sulje hetkeksi silmät. Hengitä sisään. Ja ulos. Ja vielä. Avaa silmät. Tehdään toinen kierros. Ja nyt kun me käännetään pää, suipistetaan suu, niin jatketaan silmillä vielä liikettä. Jatketaan niin, että katsotaan silmät niin kuin jatkaisi tuonne takaviistoon ilman, että se pää kääntyy siitä enemmän. Otetaan alkuun sinne tuki ja pää, leuka, suu ja silmät ja sitten pidetään. 3, 5, 6, 8 ja 10. Vapaudu liikkeestä. Palaa keskelle ja tehdään toinen puoli. Pää, leuka ja suu ja vielä silmät. Ja vapaudu liikkeestä. Pyörittele hartioita, voit tunnustella mistä tuntuu. Tehdään vielä 3. kerta. Ja samalla lailla kuin äsken, eli otetaan
käsillä tuki, käännä pää, leuka ja suu ja silmät. Mm. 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 Ja vapaudu liikkeestä. Ja toinen puoli. Pää, leuka vähän ylös tuonne yläviistoon ja sitten suu ja silmät. Mm. Mm. Ja hyvä, vapaudu liikkeestä. Voit vähän taputella sinne leukaperiin ja tänne kaulalle. Saitteko tuntumaa? Mm-hmm. Hyvä. Joo, tosi hyvä vedennys. Sitten jatketaan vähän vielä tässä leuan alusta ennen kuin mennään tuohon ylemmäksi. Tai oikeastaan nämä kaikki leuan alusliikkeet. Tiedätte, että kaikki lihakset kiinnittyy jollain lailla toisiinsa, niin kaikista on hyötyä. Vaikka sitten ajateltaisiin, että fokus on jossain tuolla muualla, mutta myös näistä lämpäriliikkeestä niin on hyötyä sinne. Otetaan tämmöinen liike, missä pidetään kädet tässä rinnan päällä ja nostetaan pikkasen kaulaa sen verran, kun tuntuu hyvältä. Että nyt jos on niskasongelmia, niin varovasti. Ihan tämmöinenkin on riittävä, jos tuntuu. Tai sitten voi ottaa pikkasen tukea niin kuin kehosta. Eli ei niin kuin pelkästään taita niskaa, vaan ottaa vähän takakenoon ja sillä lailla saat siihen sitä vipuvartta tavallaan itselle. Ja sitten tästä tuodaan kieli ulos tuonne ylös. Mä otan lasit pois, kun putoaa. Kieli ulos ja tuodaan se ikään kuin, eli tämä on tämmöinen viisariliike, että lähdetään täältä kello 9, noin 5 sekunnin, mä lasken tässä 5, niin 5 sekunnin aikana käännetään se kieli tänne kello 15 ja sitten taas takaisin. Eli tarkoitus on nyt, että tehdään hitaasti, että jos sitä tekee niin kuin näin, niin silti ei ole mitään hyötyä, niin tehdään ajatuksella ja saadaan tänne tuntumaa, tai kuulostelette vähän, että missä saatte tuntumaa, että täällä yleensä pitäisi tuntua. Eli pidetään tuki, voi olla pikkasen taaksepäin, ja sitten kieli ulos, ja toiseen suupieleen kello 9, ja sieltä ja toinen puoli, takaisin toiselle puolelle. Vielä. Vielä kerta. Hyvä, ja palaudu varovasti takaisin. Ja voit tehdä vastaliikkeen niskalle. Siihen tulee vähän kaksoisleukaa, mutta jos mietitään, että sillä lailla tämä on nyt sallittu. Ja pyri saamaan se niska niin kuin, vähän niin kuin siinä olisi pystyseinä siinä takana. Eli ihan suoraan ylöspäin. Ja sitten voi vapauttaa. Ihan suoraan ylöspäin. Ja vapauttaa. Tämä on muuten noille junioreille sit hyvä liike, jotka on paljon kännykällä. Mehän ei olla ollenkaan kännykällä. Niin. Aivan. Joo. Hyvä. Tehdään vielä toinen kerta. Tuntuuko niskassa tuo taivutus? Mutta tuntuuko täällä se ei saa tuntua pahalta tää kallistus, mutta täällä saa tuntua täällä leonalla. Joo, hyvä. Eli otetaan vielä. Otatte ensiksi sen
hyvän asennon, vatsatuki, lapatuki, hartiat rentona ja sitten voi ottaa, mä otan tonne vähän tukia tonne taakse. Kieli ulos ja sinne kello 9 ja aloitus. Takaisin. Vielä. Ja vielä. Ja viimeinen. Hyvä. Palaudu varovasti ylös. Ja tee vastavenytystä niskassa. Hyvä. Sitten mennään vähän ylöspäin tänne, lämmitellään vielä suun aluetta, suupieliä. Tehdään tämmönen yhteisliike, yhdistetään wow-liike ja sitten tässä kun tehdään tämä uloshengitys, kieli tulee ulos, pyritään vapauttamaan täältä leuka. Ja sitten vielä kolmantena siihen otetaan suukko. Niin että otetaan mä tuonne ylös. Just näin. Hyvä. Eli tehdään niin, että otais vaikka 3 aina kutakin. Eli wow, wow, wow. Ja hyvä. Tehdään 5 kertaa 3 putkeen. Niin, otetaan hyvä tuki sinne ja istutaan suorassa. Vatsatuki, lapatuki, hartiat lentona ja aloitetaan. Wow, wow, wow. Ja vielä. Vielä. Vielä 2. Wow, wow, wow. Ja viimeinen. Wow, wow, wow. Te ette onneksi näe itseänne. Te näette muut ja mä näen vielä itteni tässä. Tää on ihan kauheeta, mutta ei se mitään. No niin. Nyt on lämpöiset posket. Jatketaan kielirullalla tonne eli tää on tuttu liike teille varmastikin entuudestaan myöskin, eli mä näytän tässä kumminkin alkuun. Suu voi olla kiinni tai aavistuksen niin kuin auki, mutta se, että ideana se, että kun kieli rullaa, niin yritätte painaa sillä kielellä oikein kunnolla siihen ikeneen, että se olisi mahdollisimman, niin kuin, ettei vaan niin kuin, näin, etitä sieltä hampaan välistä mitään, vaan mennään sille oikein, ja mennään tätäkin, pyritään mennä hitaasti. Eli 10 sekuntia 1 kierros. Eli pyrin menee tarkasti, hitaasti ja aloitetaan tästä keskeltä ja vaikka jompaan kumpaan suuntaan, niin sitten tehdään toisinpäin sen jälkeen. Eli vatsatuki, lapatuki, hartiat rentona ja sinne kunnon napakka ja lähdetään menemään.
Mm. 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 Toinen suunta. Mm. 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 Pidä pieni paussi. Tunnustele. Tuntuuko niskassa vai tuntuuko täällä? Tuntuuko vähän niskassa? Niskassa Täällä. aina jännitän. Joo. Se tuntuu, se on itse asiassa, en tiedä, mulla tuntuu se aina jonkun verran. Että sitten sanotaan, että se vähän vähenee, kun sitä treenaa. Mutta en mä usko, että se koskaan menee ihan kokonaan pois, koska se kieli on niin kiinnittyy tänne, niin se, niinku, se tulee niinku väistämättä se jännitys tänne. Mutta sen jälkeen, niin jos tuntuu, niin vähän taputellaan täältä ja sitten myös tästä huulien ympäriltä. Ja se tekee ihan hyvää, vaikka se vähän tuntuukin. Tehdään toinen kierros. Ja aloitetaan vaikka tästä alapuolelta nyt. Ja lähdetään. Mm. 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 Toinen suunta. Mm. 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 Hyvä. Vapaudu liikkeestä. Voit tehdä vaan vastaliikettä. Ja vielä kerran. Aloitetaan taas yläpuolelta. Ja vaikka mä siinä välissä sanon, että vaihda suunta, niin mulla irtoaa siinä vaiheessa, kun mä puhun, niin se jännitys, niin pitäkää edelleen se ja vaihdatte vaan suuntaan. Eli se on tehokkaampi, kun te saatte pidettyä sen jännityksen. Eli aloitetaan. Mm. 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 Vielä yksi kerta. Mm. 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 Ja takaisin. Mm. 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 Hyvä. Nyt tuntuu. Saitte tuntumaan. Hyvä. Taputellaan. Ota sinne kädet, posket tähän ja sitten otetaan vähän ilmaa sinne poski. Oikeastaan voi ottaa ekaksi niin, että pitää vaan toisen käden siinä. Ja ilmaa sinne. Ja sitten voi vähän pomputella, että pidetään tuo toinen käsi niin, että se pitäisi toisen puolen littanana ja toinen vähän niin kuin purskuttaisit jollain. Ja toinen puoli. Hyvä. Vielä toinen puoli. Ja sitten tuotaan tämä käsi myöskin siihen toiselle puolelle vähän niin kuin vastukseksi. Ja vähän vastustaa sitä sun tai sitä, miten sano, kurlausta tai miten tänne puhallusta. Mm. Että molemmat puolet nyt.
Toinen puoli on littanana, toinen puoli tekee, mutta tämä käsi vastustaa siinä. Ja vielä toinen puoli. Tämä puoli on littanana ja toinen. Hyvä. Ja sitten voit taputella siinä. Sitten olisi tarkoitus vähän vapauttaa tuolta sisäpuolelta, hieroa tuota sisäpuolta, koska meillä menee täällä lihakset, jotta me saadaan nämä posket töihin ja tänne tilaa näille kohottajalihaksille, niin meillä on täällä siis menee tässä tämmöiset, mitkä kiinnittyy tähän suuhun. Ja näihin, kun me saadaan näitä rennoksi, niin se tuo tänne tilaa, jolloin me saadaan nämä paremmin töihin myöskin, sinne aineenvaihdunta paranee. Sen takia me hierotaan niitä tuolla sisäpuolelta. Te pesitte tässä alkuun kädet, mutta haluatteko pestä tässä vaiheessa uudestaan? Me mennään tonne käsiin. Vai tuntuuko siltä, että voi laittaa omaa suuhunsa? Hyvä, joo. Jos siellä ruudun takana tuntuu, että pitää pestä kädet, niin nyt voi tässä vaiheessa mennä pesäseen ja nopeasti tulla sitten takas. Eli lähdetään tekemään silleen, että täältä näytän ekas peukalolla, itse asiassa vastakkaisella peukalolla parempi. Tullaan tänne ekas tähän ihan nenän alle ja pyritään olla venyttämättä ihoa, eli siinä on toisella kädellä voi vähän vastustaa niin, että ne lihakset on täällä ja kudokset täällä meidän käsien välissä ja lähtee pyörittää. Ekaksi mennään tähän ihan näitä tästä huulen puolelta. Sitten liikutetaan vähän tänne ylemmäs sinä asti kun pääsee. Ja voi täältä ulkopuolelta pyöritellä. Se saattaa olla vähän kipeitä kohtia. Sitten mennään tänne poskeen ja tänne furontalihaksiin. Eli koko tämä alue. Käydään tämä toinen puoli ensiksi. Aloitetaan yhdessä. Eli sinne nenän alle. Ja olen tunnustella, missä tuntuu. Tuntuuko siellä vielä mitään? Voi siirtyä pikkasen tänne keskemmälle. Sitten huomaatte, että mitä lähemmäs mennään tonne furontalihakseen, voi mennä niin pitkälle kun pääsee tonne, niin siellä voi olla paksuutta ihan eri lailla. Ja tää on sellainen hieronta, että jos tätä tekee liiallisesti kerralla ja liian voimakkaasti, niin voi tulla vähän semmoinen huono olokin, jopa koska sieltä lähtee liikkeelle niitä niin jännityksiä. Niin silleen vähän rauhallisesti ja ei liian kovaa. Ja voi pysähtyä siellä jossain, jos tuntuu vähän tiukemmalta. Voi pysähtyä siellä samassa vähän tunnustella, että mikä paino on sopiva. Ja sitten vähän pikkuhiljaa laskeutuu tänne vähän alemmas. Mulla on ainakin täällä, missä on nämä purentalihasten täällä vierhän. Täällä voi olla semmoista vähän tiukkuutta. Ja sitten voit siirtyä tänne alas. Poskeen. Ja tässähän on tätä pinta-alaa vähän enemmän tässä poskessa, että voi mennä vähän niin kuin kahdessa linjassakin. Voi mennä ekaksi täältä vähän kauempaa ja sitten tulla vähän lähemmäksi tätä suupieltä. Esimerkiksi tässä suun molluskan kohdalla. Niin ja sitten voi lopuksi tulla tähän alle. Jos nämä on helposti lähtee menee nämä suupielet vähän alaspäin, koska
koska maan vetovoima ja sitten se, että kun me monesti kun me jännitetäänkin, niin me vähän jännitetään niin, että meillä menee niin kuin tänne alaspäin. Kun jos nämä poskilihakset on heikot, niin tavallaan jos me hymyiltäisiin niin kuin lapset hymyilee, niin nehän nousee täältä ne poskelihakset, mutta mitä vähemmän näitä on käyttänyt, niin sen enemmän nämä vahvistuu täältä ja nämä rupeaa vetää suupeli alaspäin. Eli tämä on yksi keino, että näitä voi vähän silloin tällöin täältä hieroa. Tässä huomaatte, mulla on ainakin tosi vahva tästä ala. Siinä on semmoinen esimerkiksi jossain tyyliin saunassa, suihkussa, silloin kun on muutenkin läträä vesien kanssa ja on kädet siinä puhtaan, niin tämmöisenkin rituaalin voi tehdä. Voidaan vaihtaa toinen puoli. Eli otetaan ekaksi sieltä ylähuoli. Näissä voi huomata myöskin puolieroja. Liikutte siellä omaa tahtiin. Hyvä. Miltä se tuntui? Oliko puolieroja, huomasitteko? Vähän eri paikat eri puolilla kipeät. Joo. Ja sitten se, että saattaa, mulla ainakin huomaan, että niin kun ne purintalihakset tietysti eri puolilla, niin niitä on semmoisia tiettyjä jotain tapoja. Sä voit nukkua kylelläs aina toisella puolella, niin se voi olla, että se puoli on sen takia jotenkin erituntunen. Tai sitten sä jotenkin syöt aina samalla puolella tai jotain, että silloin sillä lailla voi olla. Tai sitten jo pidät puhelinta tai mikä nyt onkin sitten joku tapa, mikä siellä, niin ne puolierot tulee helposti. Hyvä, mutta sitten me siirrytään poskien lifting liikkeeseen. Eli mä näytän tässä nyt alkuun. Eli alahuuli sisään, hampaatesi, hymyile, silmät suorat, kädet haskille ja sitten käsillä tuonne yläviiteen. Ja sitten pidetään siinä. Silmät suorana. Irrota kädet. Hatka pysymään. Hyvä. Hyvä. Tuntuuko? Missä tuntuu? Tässä. Mä en tuntunut missä. Eikö missään? Tehdään uudestaan. Okei. Joo. Olisitko tehnyt, voi olla, että jos tekee niin kuin, että saa ikään kuin näillä nostaa täältä, niin sitten voi olla, että täällä ei tunnu. Mä ajattelen tänne. Joo, kokeillaan. Tehdään uudestaan. Mä katon samalla. Tai sitten sulla on vaan niin hyvässä kunnossa, että ei tunnu. Ota hyvä ryhti ja
Alahuuli sisään. Ylähuuli eteen. Suu pienemmäksi. Leukoilla vähän eteen. Ja nyt tässä hymyillä. Nyt tässä on kuin kala. Kala. Kanga. Silmät mahdollisimman isoksi. Kädet. Ja vapautta. Saitteko? Kyllä Sait sait sen tuntumaan. Mun pitäisi keskittyä tosi paljon tähän. Joo. Mulla oli viimeksikin joku liike, että mä en saanut sitä tänne. Joo. Se voi olla, että jos tässä on heikkoutta, niin kun ei ole käyttänyt siis, niin sitten se voi olla alkuun vaikea löytää. Se toi ei ole mikään helppo liike missään nimessä. Että se on niinku, yleensä tehdään kaikkea muuta aika pitkään ennen kuin tehdään poskien liikkeitä. Niin se on ihan mahdollista. Kysyit, koska muutenhan sitä tekisi niinku Joo, mutta tehdään vielä, koska nyt on semmoinen, että sä tiedät ehkä mihin keskittyä ja sitten sä huomaat sen, että jos sä vaikka otat siitä semmoisen kotiläksyn, että teet. Mä huomasin, että sulla meni suu aika auki, voit yrittää pitää vähän pienemmällä ja sit miettiä hymyä. Joo. Enemmän hymyä niin kuin näin päin kuin näin päin. Joo, kokeillaan vielä. Eli alahuuli, hankaat ja keskity poskipäihin niin, että sä nostasit poskipäillä silmäsuorat ja kädellä. Ja vapautta. Voit tehdä vastaliikkeen. No ja vapautta. Saitko tuntuma? Saatko paremmin? Kyllä. Joo. Mä huomaan, että mulla menee, jos mä yritän avata silmiä, niin mä avaan myös suuta. Okei. No niin. Siellä on joku. Hyvä. Okei. Ja sitten ehkä voi kokeilla aloittaa sillä, että ekaksi tehdään niitä silmien liikkeitä. Et just se semmoinen avata silmää ilman, että otsa nousisi esimerkiksi. Niin se on semmoinen ihan niitä perus, mistä on hyvä aloittaa. Ja sitten kun nämä kumminkin kiinnittyy, nämä silmänlihakset tänne poskiin ja tänne, niin ne on niin kuin heti seuraavat tuossa. Niin siinä on joku nyt semmoinen, millä joku tapa tai tottumus, mikä siinä varmaan on. Joo. Mut hyvä, siinä on kotiläksy sulle. Mä laitan, tästä tuli muuten video teille kaikille, niin voitte sitten, se on viikon voimassa, niin voi sitten kotona vielä muistella. Tehdään vielä kerta ja sitten lähdetään tekemään loppujuttuja. Mitäs se kello just ehditään, joo. Eli vatsatuki, lapotuki, hartiat rennoksi ja alahuuli, hampaat, hymy, posket nostaa. Keskity siihen, että posket nostaa. Voi muuten kokeilla tehdä tämmöistä. Menee nenä ihan sikkuralla. Ja sitten isot silmät. Ja sitten jalka. Ja. Hyvältä näyttää. Vapaudu liikkeestä. Hyvä. Taputellaan sinne vähän poskia. Voi taputella sieltä ohimoilta, poskipäiltä, purentalihaksista. Sitten otetaan vielä iso O, tehdään vastavenytys kunnollinen, eli
muodosta suuympyrä, ylähuuli hampaisiin kiinni, katso ylös kattoon. Ja pidä tässä. Ja vapaudu. Voit tehdä äksäytä. Ja toinen kerta tehdään vielä niin, että otetaan kädet tähän sivulle. Ja peukalot korvien alla. Ja vedetään sinne takaviistoon. Ja muodosta O. Ja katso ylös. Ja toi huuli painaa hampaita vasten. Ja katso ylös. Ja vapaudu. Hyvä. Ja taputtele. Niska. Taputtele niskassa ja takaraivolla. Voit tulla sinne päälaille vielä ja otsalle. Tunnustele vähän, että missä tuntuu semmoiselta, että haluat vähän viipyä siinä, niin viipyile. Hyvä. Sitten otetaan vielä viimeinen tämmönen liike, niin ota hyvä ryhti. Sä voisit tulla kans istua silleen, että sulla ei ole selkä kiinni nyt siellä, niin vähän lähemmäs. Okei. Okay. Mut saat silleen, että sä saat niinku semmosen, joo. Hyvä. Eli sormenpäät kulmakarvoihin, hartiat rentona, vatsa tukee, lapa tukee. Ja tästä lähdet vetämään sormenpäillä otsaa. Voit vähän kallistua mukana. Ja sormet, kädet silittää päätä. Tulee täältä ohimojen kautta. Kasvojen sivusta. Kaulalle, niskalle. Niskaa pitkin tähän rintakehälle. Sitten sieltä vähän kohti kainaloita ja sitten kylkiä. Silität itseesi ja sitten ihan sinne voit tulla alas asti reisille ja polvien rippo vähän miten istut. Ja otetaan tää hengitys mukaan. Eli hengitä sisään, samanaikaisesti silität päälaelta ja sitten lähdet sieltä alaspäin ja rupeat hengittää ulospäin. Ja vielä. Ajattelet samalla hyviä ajatuksia itsestäsi. Ja vielä. Oma tahtiin voit mennä päältä. Ajattelet, että hyvä tyttö. Selvisit tästäkin päivästä. Tuntuu hyvältä, kun vähän silität itseesi. Otat hengitykset sinne mukaan omaa tahtiin. Vielä 2 kertaa. Ja viimeinen. Lopuksi sulje silmät. Rentouta
kasvot, poskien lihakset. Hengitelle siinä omaan tahtiin sisään nenän kautta ja ulos. Sisään ja ulos. Ja vielä. Ja viimeinen uloshengitys voi olla kunnollinen. Eli hengitä syvään sisään ja viimeinen ulos. Avaa silmät. Ja otat vielä sinne hyvän röhdin. Pyöritä hartiat. Hyvä. Kiitoksia. Tämmönen tällä kertaa. Posket on punaisena kaikilla. Hyvä. Ja ensi kerralla sitten jatketaan. Mä otankin teiltä toiveita sitten, että mitä